Kiitos, kiitos. Hei, hei. Hei. Hei, hei. Ja. Olen André Wikström ja olen Suomen ruotsalainen stand-up-koomikko ja teini-idoli. Kiitos. Ei kun teini-idoli siitä, kun kaikki hyvät tittelit oli jo varattu. Että, tai siinä oli, kun mä tulin paikalla, oli vaan teini-idoli tai gay-ikoni. Ja sitten mä valitsin sitten. Tai itse asiassa Antti Tuisku oli siellä ja toi on mun. Ja sitten se teini-idoli jäi mulle sitten. Ja sitten sitä, silleen. Jaa, mahtavaa olla täällä. Mä en tiedä, mikä teidän mielestä oli viime vuoden skuuppi, mutta mun mielestä se oli ainakin Ilta-Sanomissa oli otsikko, jossa luki, että André Wikström, en ole seksisymboli. Se oli mun mielestä. Ja se oli niin hienoa, koska mä en itse asiassa oikein sanonut silleen. Koska nythän se kuulosti silleen, että mä olisin ollut toimittajalle silleen, että hei, pistä sitten, että mä en ole seksisymboli. Kiitos. Mutta itse asiassa oli niin tälleen, että hän kysyi, että miten tuntuu olla seksisymboli. Ja mä vastasin, että en ole seksisymboli. Ja André Wikström, en ole seksisymboli. Se oli hienoa. Mutta se on hieno tapa saada otsikoita tietysti. Että mahtava tietysti. Mä en ole itse kekannut tota vaihtoehtoa. Että, ja mahtava tapa, että André Wikström, miksi syöt koiran kakkaa? En minä syö, André Wikström, en syö koiran kakkaa. Joten haluaisin nyt selvittää tämän vaan, koska joskus näette jossain lehdessä, että André Wikström en kuksi vuohia, niin tiedätte, mitä on tapahtunut sen varalta vaan. Mahtavaa olla täällä. Mä ehkä jotkut tunnistaa mut TV-ohjelmasta nimeltä V-tyyli. Ei kukaan. Ei se mitään. Mutta on sellainen ohjelma olemassa ja siinä mä oon mukana. Ja siinä mä yleensä teen sellaista elettä kuin naa! Ja monet aina kysyy, että miksi mä teen tota elettä. Ja mä voin kertoa sen takia, että se on hauska. Ja kiitos. Ei, siinä on oikeasti joku ideakin. Mä rakastan tätä asennetta, mitä tässä eleessä on. Ja yleensä jatspoliiseiksi kutsutaan näitä ihmisiä, jotka käyttävät tätä. Menee yleensä porijatseihin, kuuntelen siellä jonkun bassosoolon. Ehkä soittaa vähän bassoa itsekin. Ja sitten bassosoolon jälkeen ovat silleen... Naa! Ikään kuin olisi osannut soittaa paremmin itse sen soolon. Ja mä rakastan tätä asennetta. Mä suorastaan haluaisin käyttää sitä enemmän itsekin. Mutta ajatelkaa nyt niin mahtava tilanne, kun mafia-pomo pistää käsiä sen ohimolle ja on silleen, mä annan sulle vielä yhden mahdollisuuden. Pysy kaukana tästä kaupungista. No! Se on mahtava asenne. Tai naiset voitte tänään, jos joku tulee kysyä, että saanko luvan, niin voit olla silleen, no! Vaan mahtava ele. Mahtava olla täällä, Bonnierin suuri journalistipalkinto jako. Hienoa, että ruotsalaiset tulee antaa palkintoja meille. Eikö se ole mahtavaa? Ja, no, mutta totta kai mieluummin stipendejä ja rahaa kuin vaatteita ja purkkiruokaa. Että... Mun mielestä, en mä tiedä, mutta... Ei, mutta sanokaa mitä te haluatte ruotsalaisista, mutta kielitaitoisia ne ovat. Oikein kielitaitoisia. Koska jopa Tukholman spurgut puhuu täydellistä suomea. Wow! Wow! Ja täällä ollaan, ei pakko ruotsi. Voisi vähän ottaa oppia sieltä, mun mielestä. Mutta se on hauskaa, kun kuitenkin suomenruotsalaisena pystyy olemaan teittäjä keikkaa Ruotsissa. Ja se on hauska huomata nämä pienet kulttuurierot, mitä meidän maissa on. Ja ainakin TV-ohjelmissa on hienoja eroja. Ja siellä Ruotsissa on sellainen ohjelma kuin Antiikrundan. Ja sitten Suomessa on antiikkia, koska suomalainen ei ymmärrä ekalla kerralla. Ja, tai en mä tiedä, ehkä. Ja, mutta se on hienoa, kun vertaan näitä kahta ohjelmaa, niin silloin huomaa, mikä meidän maista on ollut suurvalta. Kyllä, kun se Antiikrundan, barokkihuonekaluja ja kristallikruunuja, vaaseja, jotka on miljoonan arvoisia. Ja mitä meillä on? Antiikki. Ja voi veitsiä, saunajakkara! Wuhuu! Ja Anja haluaa tietää, paljon tästä saunajakkarasta saa. Ja... Wenzel Hagelstamo, 10 €! 10 €, se on se. Joo, ole yllättynyt. Ja Anja on yllättynyt, koska maksoi siitä vaan 5.
Askaisten kirpputorilta 86 ja tää menee lapsenlapsille. Mutta kans muuten se yhteislauluohjelmat. Siinäkin on suuri ero. Ruotsissa on sellaisen Allsång på Skansen. 30 000 ihmistä laulaa positiivisia lauluja ja osa sanat ulkoa ja siellä on taustalla on Tukholman saaristo, pari lokkii. Kaunis Tukholman ilta. Ja mitä meillä on? Tammerkosken sillalla. Siellä koko kuollut joutsen menee alas Tammerkoskea ja minun veljeni Jaan oli kulku. Kaikki mukaan. La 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 la. Tämä laulu kertoo kuolemasta. La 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 la. Lopuksi hän tekee itsemurhan. La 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 la. Kaikki mukaan. La la la. Joten erilaisia. Vettä sataa, on kylmää. Ja taitaa tulla kesä. Pieniä eroja. Mutta me ollaan kyllä parempi joissain asioissa tietysti ja pitää olla iloisia siitä. Ja dokaaminen esimerkiksi, jos se nyt on meritti, mä en tiedä. Mutta siinä me ollaan. Tapahtui Tukholmassa, tuli sellainen moraalisaarna ja mummo mun luo. Ja mä käännän sen nyt teille, mutta hän tuli silleen ja sanoi, että kuules nuori mies, minä pystyn pitämään hauskaa juomatta viinaa. Sitten mä sanoin, että joo, mutta mä oon Suomesta, mä pystyn juomaan viinaa pitämättä hauskaa. Ja 6-0. 6-0, mei. Mutta se on pieni. Mun broidikin, ei oikeesti. Se on joku, meillä on sellainen, mun broidikin soittaa aina mulle, kun se on kännissä. Ja mä sanoin, että broidi istuu tässä yksin ja dokaat. Ja se, ei, telkkari on päällä. Ja se on mahtava asenne vaan tää, niin kuin, että se on hullu nyt yksin, dokaa yksin silleen. Niin kuin se, bumtsi bum. Se on mahtavaa. Joo. Niin, mä suomenruotsalaisen, tietysti mä mietin suomen kieltä toisella tavalla ehkä. Ja vielä on yksi hieno sanonta, mistä mä tykkään, suomen kielen sanonta. Älä ole moksiskaan. Se on niin hieno jotenkin. Ja mä sit suomenruotsalaisena on siinä, että joo, mut mä oon moksiskaan. Joo, mut älä ole moksiskaan. Joo, mut mä oon moksiskaan. Joo, mut just siksi mä sanon, että älä ole, mutta minä olen moksiskaan! Ja tässä on mun broidi Jinnis. Jingis ja moksitkaan. Ne on velikullat. Mutta sitten täällä on paljon toimittajaa ja teillä on, tehän keksitte ja käytätte sanoja, mitä mä en usko, että kukaan muu käyttää. Ja se on niin, niin hienoa. Teillä on just sanoja, kun iltapäivälehdet ainakin käyttää sellaisia sanoja kuin avoin tilitys. Kuka oikeasti käyttää sitä? Sellainen, ui kun mulla on paha fiilis, vaikka mä avoimesti tilittää sulle. No tilitä. Mut tilitä avoimesti. No tää on sellainen morkki, että mä en muuten pystyis tilittää, kun just avoimesti. Tällaisia, niinku, niitä on sellaisia sanoja kanssa kuin yllätysmissi. Mikä se on? Mikä on yllätysmissi? No, yhä siinä on 10 naista mukana kilpailemassa ja yksi voittaa. Missä yllätys? Mä oisin yllätysmissi. Ja vuoden Miss Hawaiian Tropic, Andre Wikström. Ei, kokos. Tai mitä nyt sanotaan. Se on yksi. Mutta siitä on kanssa se kuin kohuromanssi. Ei sellaista sanaa olemassa. Mä muistan, se oli Jari Kurri, Vanessa Forsman. Kohuromanssi. Ei se mitään kohu. Pelkkä romanssi olisi riittänyt. Mitä se olisi enemmän kohu, jos olisi Jari Kurri ja Dolly Lammas? Joo, me mennään naimisiin heti, kun Suomen laki sallii. Se olisi kohuromanssi. Enemmänkin mun mielestä. Mut sitten on kanssa yllätysraskaus. Mikä on yllätysraskaus? Onks joku sille oi. Mitä sulla on tapahtunut? Mä en tiedä. Onks sulla seksiä? Joo, ehkä syy. Ei. Sä oot raskaana. En mä oo varma. Totta kai se on. Se on mikä yllätys se on? Ja mikä tulee yllätysraskauden jälkeen? Juu, yllätysvauva. Mikä on yllätysvauva? Onks joku nainen just silleen, pups, kato. Hoho, kato Heikki, mitä meille tuli. Yllätysvauva. Oi. Siellä, mutta paras sana kaikista kuitenkin oli, jos muistatte, kun Jussi Ahde jäi kiinni siitä kokainin käytöstä, niin hän ei käyttänyt, hän kokeili. Ja heti oli uusi sana, huumekokeilu.
Ja se on niin mahtava sana, koska sitten tulee se kuva niin kuin päähän, kun tulee frendejä, tulee kylää ja on huumemaistajaiset tietysti. Ja totta kai siellä haistellaan ja maistellaan huumeita ja... Kiitos! Minä kiitän Andrei Wikström. Hyvää illan jatkoa!